Se on Lähikö Studio 2220. Elikkä se on minun näköinen naama taas jälleen kerran täällä. Mä tuun tunnen sittelemään nyt teille mun uuden taistelukohan, joka ensimmäinen taistelukohan osa on itse asiassa. Mä kauan vähän itse kengät pois, jos sopii. Ensimmäinen taistelukohan on Invasion. Ja kuten te huomaatte, niin mulla on tukikohta, mitä mä oon väsännyt. Tukikohta on joutunut hyökkäyksen kohteeksi. Ja kuten te huomaatte varmaan, niin droidi on enemmän kuin hyviksiä. Hyviksiä mun kamerani. Hyviksiä nyt ei ole niinkään Hyviksiä nyt ei ole, ei hyviksiäkään nyt ole niin vähän, mutta hyvikset ovat aika alakynnessä tässä mokissa, koska hyviksen joukkue on niin kuin vain tässä ja niitä on vaan ainoastaan pari. Te huomaatte, niin joukkue on hyvin vähän ja tässä on nyt yksi taistelukohtaus, missä troll-joukkueet hyökkää täällä on jäänyt jerit pidättelemään ja täällä on sama juttu, että jedi pidättelee, kun klonit menevät sisään. Täällä on tulossa auttamaan, ampumaan ylhäältä ja tuolta on hyppäämässä yksi jedi pois, tai jedi on hyppäämässä tuolta taisteluun. Ja täällä on sama juttu, täällä on niinku katolla tulossa auttamaan, ampumaan noita niinku ampumaan ja te huomaatte, että tää taistelukenttä on aika, tää on tämmönen kauhean kaoottinen, mutta tää on tällainen, että niinku tää on Invasion ja no Lux tappelee Vaderi vastaan, mikä mun piti lisätä, koska se on niin kaunista. Tää on mokki, jonka mä oon nyt on tehnyt, tai no mun kaveri jäisi vähän sen, mun kaveri teki tän osan tästä kauniisti. Mä lisäsin tänne tietokoneet, jolla avataan ovet. Mun pitää lisätä vaan tuon ovimekanismi vielä kunnolla. Ja silleen, että täällä niinku on mun kaikki joukkue, mitkä täällä on. Täällä on pari jediä, jotka juttelee yhdellä pöydällä ja tuolla juttelee yhdellä pöydällä. Täällä on kankana, jotka auttaa. Täällä on speederit myöskin. 3 speederia on täällä myöskin. Mun pitäisi lisätä siihenkin tyypit silleen, että ne lähtee. Koska tästä tulee meinaa Invasion. Tästä tulee niinku semmonen kunnon Invasion. Jep. Mä teen niinku semmosen kunnon Invasionin tähän. Et niinku täällä on yksi Bark Speeder menossa niinku tonne suuntaan. Mutta se on niinku pieni juttu vaan, että niinku tää on jännä mokki. Tää mokki perustuu vaan siihen, kun mä ajattelen, että mä rupeen niinku väsäämään paljon niinku enemmän niinku tällaista yksityiskohtaa mun mokeissa. Et mulla on niinku on yksi toinenkin mokki. Itse asiassa mä voin näyttää mun alkumokin. Tässä on mun alkumokki. Mä käyttänyt mun harmaa ja mun pienet tollaset niinku levyt. Mä ostin ton jostakin pussista niinku tämmöset pienet levyt, niin mä tein tällaisen pienen mokin. Mä tein tästäkin yhden mokin meinaan mokin kevyesti. Mä teen vaan sen vähän eri lailla. Mä teen lisää sinne vähän semmosia rauniopalloja enemmän. Joo, mä lisään sit sellaisia jänniä juttuja. Tää on. Mut siis täällä on Kangani joukkue. Mulla on Kanganenkin jonkun verran. Ja siellä on niiden tää Tarpal komentamassa niitä ja sit täällä on tulossa kloonit just sisälle takaisin. Pari on kaatunut ja täällä on pikku taistelukenttä jo tullut silleen, että niinku täällä on kaatunut. Niinku esimerkiksi toi on jo ihan tulisessa ja toi on kaatunut ja toi. Täällä on käyty jo pikkus taistelua. Mä en oo viittinyt vaan vähentää noiden droidien kloonien niinku joukkoa, koska mä ajattelin, että
klooneja kuitenkin löytyy aika, tai no, ei paljon, mutta silleen jännästi. Että tota, mä teen nyt tämmösen login ja mä otan kuvat ja laitetaan tekemään videon tästä. Tästä on tämmönen yhteen tukikohtaan. Että niinku, täällä on niinku tärkeä tota, täällä on niinku jäde aika paljon, mutta sit loppupeleissä kun ajattelee, niin saas nähdä nyt minkälainen mokki mä nyt tästä vaan vielä teen, koska mä vähän kömpelösti vielä niinku teen tätä. Tai silleen, mä yritän tehdä mokeista taidetta enemmänkin. Ja yritän tehdä niistä semmosia yksityiskohtaisempia. Et nykyisin, että tota, mun pitää lisätä tänne itseasiassa vähän enemmän noita kääpiotroideja. Ja sit mun pitäis huomata lisätä tota mun noista pikkujoukkoja. Mä en tiedä yhtään vielä mitä mä teen, mutta täytyy kattoo. Että niinku vähän niinku täällä niinku on tulossa tota, yksi carrieri on niinku tää tulos, mutta täällä on niinku tankki tullu jo. Tää näyttää tämmöseltä epikmäiseltä kaoottistaistelulta. Tuolla on onneksi lisäjoukkoja, mutta mä lisään ne jotenkin silleen hyvällä tavalla tänne. Että ne on silleen niinku, ja mä sitten tänne vaan niinku sutisati. Että ne lisätty niinku tänne tota silleen niinku, miten, et mun pitää lisätä nämä mä tykkään, mutta tästä lisään ne tota jollakin muulla tavalla, mun pitää vähän miettiä vielä. Mutta mokki ja mun yksi video tästä niin on tullut jo nyt, on tehnyt, ja mä tuun niinku tekee lisää, että saa nähdä minkälaisen videon mä tuun tästä tekemään, koska tästä tulee aika muuten aika hyvä, jos mä tän teen oikein vaan, niin. Mut se oli siinä, se on mun mokki ja Invasion of Clone Base, ja se on tota.